Tervetuloa rauhalliseen erämaahan. Vautsi mikä paikka. No niin. Vois vähän antaa sykkeen tasapuri. Täällä on tämmönen pieni lampi. Se on hauska, kun on kaikki aika tämmöisiä persoonallisia laavuja. Vähän tämmönen kämäinen tässä on kaikkea. Tää onkin mielenkiintoinen. No joo, se on lähde. Voisi olla kyllä kiva käydä ensin kulahtamassa. No niin, siinä on iltapalaleivät sitten. Nyt nää vasta hokasi. Tää on jotenkin satumainen paikka. No niin, tie päättyi. Tästä mennään vielä mettän läpi. Enkä mä oo missään vaiheessa luottavaa, että mä pysyn oikealla polulla. Ei tässä kyllä mitään selvää polkua. Saa nähdä, miten sieltä pääsee. Onko tommosta mutalätäkköä. On tosi hankala, jos et sä ihan tarkkaan tiedä, että mihin sä astut. Hullun touhua. Huomenta päivää. Nyt mulla alkoi varsinainen kesäloma ja lähdin sen kunniaksi taas patikoimaan. Tänään tulin tänne Virttaankankaan retkeilymaastoon, niin sanottuun Pikku-Lappiin, Loimaan ja Säkylän rajamaille. Mä jätin auton tohon Virttaan kirkonkylälle pienen idyllisen kaupan viereen. Tuommoisia kyläkauppoja näköjään on vielä olemassa. No, mä olisin voinut jättää tonne lähemmäskin parkkipaikaa, missä alkaa nuo varsinaiset reitistöt, mutta mä ajattelin, että mä kävelen tämän pätkän, koska mä tuun toista kautta takas. Mä ajattelin sitten huomenna palata autolle tuolta Maisaaren suon kautta. Siellä on kuulemma jotkut vanhat lahot pitkospuut, jotka ehkä uusitaan jossain vaiheessa. Ajattelin käydä katsomassa, että pääseekö sieltä kulkemaan. Mutta mä jätin sen huomiselle, koska jos mä nyt siellä ihan tuun märäksi ja mutaseksi, niin ei ole sitten heti ekana tämä koetus tässä edessä. Toi Virttaankankaan harjureitti on mulle ennestään tuntematon alue. Mutta tiedän, että se on suosittu talvella hiihtoreittinä ja siellä on semmoista aika leveätä baanaa, ei semmoista polkua ja pitkosta niin kuin jossain Kurjenrahkalla ja muissa kansallispuistoissa, vaan semmoista oikein latupohjaa aika moneenkin suuntaan ja useita laavuja muutaman 4 kilometrin alueella, että yöpaikan luulisi löytyvän. Sitten tällä alueella on myöskin yksi Pohjoismaiden suurimpia lähteitä. Käydään katsomassa se. Eli alkulähteillä ollaan. Myös siinä mielessä, että täällä Virttaalla on semmoinen tekopohjavesialue, josta tulee nykyään Turun juomavesi. Mä just tajusin, että mähän on kuljettanut nyt tätä Turun vettä tänne melkein tunnin ajan takaisin sinne, mistä se on tullut. Ensin rakennetaan kauheat systeemit, että saadaan se vesi pumpattua Turkuun ja sitten ihminen tulee ja kuljettaa sen takaisin. Jos joku ulkoavaruuden olento kattelisi tätä, ajattelisi varmaan hullun touhua tuommoista energian tuhlausta. Mutta tervetuloa mukaan reissuun tänne Virttaankankaalle. Minä tuosta Virttaan eräveikko ja majan ohitte. Tätä reittiä pitkin. Käydään katsoa toi Kankaanjärvi, se on tuo jännästi kuopassa. Siellä voisi vähän täyttää vesipulloja. Kohti Klemelaavua ja näköalalaavua. Ja sitten varmaan tätä pohjoisempaa reittiä tänne Kantolaavulle ja toimintalovan. Jaa, voi olla, että mennään tuosta rajalaavun ohitte. Katsotaan.
kuitenkin päädytään tänne Myllylähteelle sitten. Jos ei tänään, niin huomisaamuna. Tää on ilmeisesti sitä tekopohjavettä, mä luulen. Niin se pumpataan tuolta Säkylän Pyhäjärvestä tähän ja se imeytetään tän hiekan läpi tonne. Ja sieltä pumpataan sitten edelleen eteenpäin. Jännät systeemit. Tervetuloa rauhalliseen erämaahan. Tämä moottoriradan möly kuuluu yli kilometrin säteelle tästä joka suuntaan. No, kyllä kohta tulee vähän rauhallisempaa. Vautsi mikä paikka. Tämä Kankaanjärvi on tämmönen suppa. Useita metrejä niin kuin alempana kuin tuo muu kangas. Tänne ei mene niin kuin mitään virtausjokea eikä puroa. Vaan tää on niin kuin tämmöistä valumavettä, mikä tulee tuolta kankaan läpi. Tai sadevettä. Aika hieno. Todella kirkas vetinen ja kaunis järvi. Nyt on hyvä tauon paikka. Mä oon 5 kilsaa nyt kävellyt, niin nyt vois vähän syödä ja juoda ja istua rauhassa tässä. Päiväkahvioaika. Kello on vähän yli puolen päivän. Mä lähdin aika aikaisin liikenteeseen, niin saa päivästä hyvin irti. Ei tarvi kiireessä mennä mihinkään. Täällä ei kauheasti muita järviä olekaan, että tää oli ilmeisesti ainoa paikka, missä täällä pääsee uimaan. Et saa nähdä, että jos oikein kuuma tulee, niin voin tulla tänne uudestaan vielä ihan uimisen takia. Joko illalla tai huomenna. Katsotaan nyt. En tiedä siitä lähteestä sitten, olisiko siellä uimapaikka, en ole ihan varma.
chorizo. No niin. Se varmaan voi olla siinä. Laitetaan porot sinne ja annetaan hautua, niin kuin siitä kahvia tulee. Ai että. Kaunis paikka kyllä. Ei tätä turhaan pikkulapiksi kutsuta. Täällä on tämmöisiä hiekkaharjanteita, mitä tuolla UKK-puiston eräissä osissa on. Mä en ole itse kauheasti siellä liikkunut, mutta olen nähnyt paljon kuvia. Tämmöisessä maastossa on paljon helpompi liikkua kuin semmoisessa ryteikössä, missä mä oon aika paljon täällä Varsinais-Suomessa könynnyt, että on jotain lepikkoa ja runsasta aluskasvillisuutta, että tää on niinku, tää on silleen kiva maastoa kyllä. Ei tarvitsisi olla välttämättä mitään tommosia leveitä kulkureittejäkään, että täällä pääsisi hyvin suunnistamallakin. Täällä nyt on kaikki. Tää on hirveän hyvin viitoitettu. Nuo baanat on niin leveitä, ettei siellä mitään semmosia merkkejä puissa ole, mutta joka risteyksessä, jota tulee muutaman 100 metrin välein, niin siellä on varmaan 10 tieviittaa eri suuntia kilometrimäärät. Toi moottorirata näköjään kuuluu tännekin. Onneksi ne ei ihan koko ajan päristele siellä. Äsken oli aika pitkään ihan hiljasta, kun ei niillä ollut moottorit siellä käynnissä. Niin pitää muuta meteliä täällä jo. Eikä kauheasti muita retkeilijöitä. Joku koululaisporukka tuossa tuli fatbikeilla vastaan. Ja ihan yhden retkeilijän näin tässä sen lisäksi. Nyt on kuitenkin viikonloppu ja kesä kauneimmillaan, niin siihen nähdään aika hiljasta. Lämmin ilma on. Melkein helle. Joo, seuraava pysähdyspaikka olisi toi Näköala-Laavu. Sinne on noin 4 kilometriä tuosta järveltä. Eli mennään tuosta ulkoilumajan ohitte ja sitten vielä vähän matkaa eteenpäin. Niin katsotaan minkälaiset näköalat sieltä on. No niin, nyt mennään hetkeksi sotilasalueelle. 300 metriä sotilasalueen sisään, niin päästään tuohon Näköala-Laavulle. Tämä reitti jatkuu itse asiassa aika pitkään tämän sotilasalueen läpi tonne Huovirinteen kasarmille ja siellä on joku laavu myöskin siellä lähistöllä. Eli tässä pitää nyt pysyä reitillä, tässä ei saa poiketa tonne muualle. Nyt ollaan myöskin Säkylän ja näin ollen Satakunnan puolella. Ja se tarkoittaa nyt sitä, että täällä itse asiassa ei ole metsäpalovaroitusta jostain syystä. Eli periaatteessa tuonne laavulle saisi jopa tehdä tulet, toisin kuin tuossa muutaman 10 metrin päässä. Mutta en rupea nyt tulistelemaan tämmöisellä kuivalla kelillä. Kannattaa olla varovainen. Sehän on aina retkeilijän velvollisuus
huolehtia siitä, että tuli ei leviä, oli metsäpalovaroitus tai ei. No niin. Aika kivasti täältä näkyy. Vähän on kyllä puut edessä. Tästä menee tämmöiset aika jyrkän näköiset portaat, vähän niin kuin jossain karhunkierroksella. Joo, nyt voisi pitää vähän puolitaukoa tässä ja ottaa ihan rauhallisesti. Juoda pitää ainakin. Lämpötila sen kun nousee. Voisi vähän antaa sykkeen tasaisuuden, kun rupeaa enemmän juomaan. Muuten se tulee kaikki läpi. On tuolla kuivattua jauhelihaa, jota mä eilen kuivailin. Voisin laittaa sen kohta ennallistumaan. Niin sitten kun päästään tonne yöpymispaikkaan, mikä se nyt onkin, niin voisi siinä alkuillasta tehdä lämpimän ruuan. Olisi sitten jauhelihat valmiiksi ennallistuneina. Siinähän menee muutama tunti, että se kunnolla tulee. Täytyy nyt testailla, miten se toimii, kun tää on vasta 3. kerta, kun mä kokeilen tommoista kuivaamista. Ai. Kylläpä tekee hyvää huilata ihan kunnolla. Musta tuntuu, että mä tarviin monessakin mielessä tämmösen ihan päikkäritauon tässä. Ensinnäkin rupesi fyysisesti niinku heikottaa toi helteessä kävely täällä. Ja sit voi olla, että on vähän univelkaa. Niin kuin henkisesti myöskin tarvii tämmöisiä rauhallisia lepohetkiä. Musta tuntuu, että mä ollaan vasta pikkuhiljaa tajuan, että mä oon lomalla. Mä oon nyt 2 yötä nukkunut kotona rippileirin jälkeen. Ja nyt viime yönä mä näin ekan kerran töistä unta. Ja se on mulle merkki siitä, että mä oon lomalla, kun mä näen töistä unta. En mä koskaan, silloin kun mä oon töissä, niin näe töistä unta, vaan ne tulee sitten jälkeenpäin. Se on sellainen purkautumismekanismi. Et sit kun on aikaa tavallaan alitajunnassa käsitellä kaikki juttuja, niin sitten ne tulee uniin. Hyvä niin. Sitä kautta pääsee sitten muutamassa päivässä pikkuhiljaa semmoiseen täydelliseen lomafiilikseen. Joo, nyt on hyvä tuuletella vähän varpaita, ettei tule kauheasti rakkoja ja hiertymiä. Sitten lähtee tuonne, kello on vasta 3:30, että tässä on hyvää aikaa. Nyt olisi vielä semmonen 4 kilsaa tuonne lähteelle. Sinne mä varmaan sitten leiriydyn jonnekin sen läheisyyteen. Tuossa on pari muutakin laavua matkan varrella. Tuossa kun lähtee nuo portaat alas, niin siellä olisi semmoinen suo, missä on pitkospuut ja sekin on siellä hieno paikka varmaan, iso suo. Mutta mä en lähde sinne, koska se reitti päättyy sinne parkkipaikalle. Siitä ei pääse läpi sitten mihinkään. Se pitäisi mennä maantievartta pitkin. Mä palaan mieluummin tonne takaisin sit, kun mä tästä lähden. Mut nyt voisi vähän syödä ja laittaa ruokaa ennallistumaan. Katsotaan. Tästä pitäisi tulla 140 grammaa nauran ja jauhelihaa, kun tää ennallistuu. Tää on siis tämmöisestä paistijauhelihasta, mikä on vähän rasvaista, niin kuivattu. Tää pitäisi olla tämmöistä kahvinpurua muistuttavaa. Tän olisi voinut vieläkin pienemmäksi hienontaa, mutta tää on nyt tämmöistä. Laitetaan tonne. Ja sitten sinne vettä. Mä en nyt muista kuinka paljon tätä piti laittaa, mutta jos tää nyt olisi ihan
kunnolla kuivattu, niin tämä pitäisi olla noin 1/4 alkuperäisestä painosta. Että kyllä siinä aika paljon sitä vettä. Mutta ei se nyt ihan niin paljon varmaan ole kuivanut. Laitetaan nyt ton verran. Katsotaan mitä siitä tulee, kun se on muutaman tunnin siinä hautumassa. Kuivasin siis kiertoilma uunissa ihan silleen. Kiertoilma ei toimi, kun se luukku on raollaan. Mun piti välillä sitten kuivata sitä ikkunaa, joka siinä huurustui vähän. Niitähän on kaikkia kuivureita, mutta kyllä se uunissakin onnistuu. Et sehän tehdään silleen, että se haudutetaan ensin se jauheliha niin kuin pannussa kypsäksi. Niin että se ei ruskistu, vaan ainoastaan kypsyy. Se vähän niin kuin keitetään. Ja sen jälkeen se niin jollakin paperilla painellaan kaikki rasva ja neste pois siitä niin hyvin kuin mahdollista. Varsinkin rasva, koska niin sehän ei haihdu mihinkään, niin se täytyy ihan puristamalla ja painelmalla saada siitä pois. Mitä vähemmän siinä on rasvaa, niin sitä paremmin se säilyy. Ja sitten tosiaan kuivataan semmonen 50-60 astetta uunissa niin useamman tunnin. Ja sitten annetaan ehkä huoneen lämmössä vähän jäähtyä, mutta ei liikaa eikä liian viileässä. Sitten tiiviiseen pussiin vähän suolaa joukkoon. Sitten tässä vaiheessa vasta suolaa ei aikaisemmin, koska se suola sitoo nesteitä. Niin me ei haluta nesteitä siihen kuivattavaan jauhelihaan. Näin mä olen sen muutamasta lähteestä netistä kaivannut nämä tiedot, niin kyllä se toimii. Tässä kohti otetaan myös päivän magneesiumiannos, että jaksaa kävellä. Eli nyt ei mennä tänne suolle, vaan palataan takaisin tähän ja lähdetään tää pari kilsaa tonne Kantolaavulle. Sen jälkeen Juvankoskilaavun kautta tänne Myllylähteelle. Niin, jaha, vaativa lasku. Lasketaan sitten. Nyt ollaan Kantolaavulla. Tää onkin vähän isompi laavu. Tähän mahtuu oikein koululuokka aterioimaan tässä. Monta pöytää ja iso tulisia. Tää ihan lyhyt pysähdys tässä. Mitä täällä löytyy? Tupla voisi olla kova sana tähän välipalaksi. Mä en tossa äsken syönyt mitään, mä otin vaan päikkärit ja join. Ei ole ainakaan epäselväksi, minkä niminen firma täällä toimii. Tuo toimintaloma lukee näissä kaikissa opastauluissa. Ilmeisesti firma on sponssannut nämä kaikki opasteet tänne muutenkin. Tämä ei ole maksettu mainos. Täällä on tämmönen pieni lampi täällä toimintaloman mökkikylän keskellä. Tässä on kaikki vuokrattavia mökkejä saunoja ympärillä. Ei tänne kyllä kehtaisi uimaan mennä, jos ei täältä ole mitään vuokrannut mitään tilaa. Sen verran pieni lampi täällä pihapiirin keskellä. Aika kiva paikka. Tosi pieni lampi. No niin, saavumme seuraavalle laavulle. Juvankoski-laavu on tämä. Se on hauska, kun nämä on kaikki aika tämmöisiä persoonallisia laavuja. Tässäkin on tommonen niinku epäsymmetrinen toi nukkumalaveri. Ja sitten tässä on tämmöisiä pöytiä ja penkkejä, jotka nekään ei ole ihan tyypillisiä. Ja sitten tommonen maalattu pystylaudatettu seinä, johon joku on tehnyt jotakin kakkavitsejä. Ei ihan perinteinen laavu. Sen sijaan toi vessarakennus näyttää hyvin perinteiseltä hirsirakennukselta.
Mä tutkailen vähän tätä ympäristöä. Pikkuhiljaa mietin, että mikä on semmonen hyvä telttapaikka. Vaikka todennäköisesti mä menen tonne Myllylähteen tuntumaan, jos siellä yhtään on semmoista maastoa. Tässäkin on joku pieni lampi tuossa alhaalla nimittäin. Mennään katsomaan, onko se semmonen yhtään, että siinä ilkeisi uida. Jos on, niin se voisi olla yksi asia, mikä motivoi laittaa teltan melko lähelle. Katsotaan, mennään alas varovasti. No joo, ei tää oikein uimaan houkuttele. Tää on vähän tämmönen kämänen, tässä on kaikkea tuommoista pintalietettä tai jotain kasvillisuutta. Katsellaan eteenpäin. Mä luulen, että siellä Pohjoismaiden yhdellä suurimmista lähteistä niin saattaa olla pikkasen puhtaampaa ja ehkä virkistävämpää vettä. Eli tästä on nyt puoli kilsaa vielä tuohon Myllylähteelle. Siellä on viime vuonna ollut joku tulipalo, jossa se myllytupa on ilmeisesti tuhoutunut. Siellä pitäisi olla myös laavu. Se ilmeisesti ei ole tuhoutunut, ainakaan siitä ei ole mitään tietoa, mutta se oli saatu rajattua aika pienelle alueelle se tulipalo. Et ilmeisesti ihan kaikki rakenteet ei ole sitten kärsinyt vaurioita. Enkä tiedä mitä nyt olisi vuodessa kerenty sitten rakentaa uudestaan, mutta mennään katsomaan miltä siellä näyttää. Täällä on tämmöiset iltavalaistut pitkospuut. Varmaan pimeänä vuoden aikana hienot. Ne menee niinku lähteen reunaa pitkin. Mutta sieltä ei pääse ympäri, että se pitää tulla takaisin. Mä voisin käydä tämän pitkospuosuuden katsomassa ilman rinkkaa tuossa, kun mä oon asettunut johonkin. Käydään ensin katsomaan tuolla, onko turvekammi pystyssä. Aurinkolaseja ei oikeastaan enää tarttis, mutta mulla jäi ne toiset vahvuudelliset lasit tonne autoon. Ehkä hyvä niin, koska mulla on vaan nämä 2 lasit nykyisillä vahvuuksilla. Niin parempi, ettei molemmat ole retkellä mukana. Täytyy nyt käyttää näitä ihan, että näkee kunnolla. Joo, kammi on pystyssä ja tähän varmaan johonkin saisi teltankin, mutta katsotaan, jos olisi joku avarampi paikka tuolla lähempänä tätä lähdettä, niin se voisi olla kivempi. Mutta purkataan tänne ensin. Oho, tää on tämmönen laavumainen kammi, jossa on aukko katossa. Aika hauska. Laverit kaikilla sivuilla. Tää onkin mielenkiintoinen. Tää on lirikaivo eli arteesinen kaivo. Tuossa opastaulussa kerrotaan, että se tarkoittaa tämmöistä kaivoa, joka siis vesi nousee omalla paineella ilman pumppaamista tuolta ylös. Tästähän mä saan nyt hyvin juomaveden. Voisinkin heti täyttää nuo pullot. Varmaan kohtuullisen puhdasta tää vesi. Se tulee suoraan tuolta hiekkakerroksesta tätä putkia pitkin ylös. Ei mikään mahtava paine, mutta yllättävän suuri siis, jos ajattelee, että tämä on luonnon oma paine, joka nostaa sen veden. Ai, ihan kylmää vettä. Kyllä täällä kelpaa telttailla, kun vesihuolto on näin hyvä. Löytyisi vaan semmonen kiva telttapaikka. No katsellaan. No joo, se on lähde. Sieltä tulee vettä oikein kunnolla. Kyllä jää se Temperin lähde kakkoseksi, missä mä olin edellisellä videolla. Vettä riittää, paitsi juomiseen, niin myöskin peseytymiseen. Tässä ton lähteen virtauskohdan ylivirtaaman välittömässä läheisyydessä on tämmönen ruokailukatos. Ja tuossa on tuommoista tasasta vihreätä alueesta. Mä ajattelin, että mä aina kokeilla, jos mä saisin teltan tähän. Tästä menee tämmönen ikään kuin huoltotie tähän laavulle. Se on sen verran leveä, että mä saan valmaan teltan tuohon tasaiseen kohtaan ilman, että se häiritsee ketään.
Että jos tässä nyt on tarve ohi kulkea, niin siitä pääsee kuitenkin. Kokeillaan ainakin. Tää olisi aika hyvä paikka. Mä nyt vähän silmäilen, olisiko tässä joku muu paikka vielä. Tää on kyllä hieno tää lähde. Tuolla yhdessä kohtaa on ihan vihreätä vettä. Siellä on pohjassa jotakin, mikä heijastuu tolleen. Toisaalla on sitten taas ihan kirkasta. Tää on jännä tämmönen kolmiapilan muotoinen lampi tää. Tässä on tämmönen kohta, mistä pääsee hyvin kastautumaan tonne lampeen. On meinaa varmaan aika paljon viileämpään kuin se järvivesi, missä mä puolen päivän aikaan kävin uimassa. Mutta tekee hyvää kohta pestä matkan hiet taas pois. Tähänkin voisi laittaa. Toi ei kuulu tähän ihan yhtä häiritsevästi toi kosken kohina, jos mä laitan tähän ylemmäs. Mä en vaan tiedä, onko tässä niin tasasta kohtaa. No niin, se on nyt siinä. Tähän meni normaali pidempi aika. Oli vaikea saada näitä kiiloja tuohon hiakkaseen kovaa maahan. Ja muutama nokkonen poltti, kun mä laitoin tuota toista puolta. Se on nyt kohtuullisen tukevasti siihen. Nyt on leiri pystyssä, niin mikäs tässä on ollessa? Tuo lähde kaunis katsele. Mä tein vähän esivalmistelua jo ruokaa varten, mutta voisi olla kyllä kiva käydä ensin pulahtamassa. Onpahan eka kerta, kun on uinut lähteessä. Ihan lähteessä. No niin. Grilli päällä ja tänään on tarjolla tämmöistä pätkäspakettia. Ja sitten tosiaan naudan jauhelihaa ja sitten pannaan sinne joukkoon tämmönen tomaatti basilika lämmin kuppi. Eikä siitä ruoka tuo aikaiseksi. Pastat kiehumassa. Tulee varmaan kohtuu nopeasti näillä keleillä, kun mulla on vielä toi tuulisuoja tossa, niin toi tulee aika kuumaksi. Ai että teki hyvää uida tuossa viileässä vedessä. Ei ollut liian kylmää kuitenkaan, ei ollut mikään semmonen avantouintijuttu. Mut viileämpää kuin toi järvivesi. No niin, maistellaan. Tää on vielä vähän kuumaa. Joo, ihan hyvältä maistuu. Olisi voinut pikkasen olla suolaa enemmän. Mä laitan tuohon jauhelihaan vähän varovasti suolaa, kun mä ajattelin, että jos siinä lämmin kupissa on kanssa suolaa, ettei tule liian maukasta. Joo, mutta hyvä on. Joo, hyvä fiilis tuli uimisesta. Tämä olisi ihan eri fiilis kuin jossain hikisenä tarvitsisi olla, eikä pääsisi niinku peseytymään. Toi on aika iso juttu retkellä, että saa kastauduttua tai jollain tavalla pestyä. No niin, siinä on iltapalaleivät sitten samaan syssyyn vielä. Mä laitan mun voin ja juuston tänne jääkaappiin. Katsotaan mihin mä ne saan silleen virtaan ja vien niitä. Tossa on varmaan aika hyvä paikka. Nyt mä vasta hokasin. Mä kattelin tuota karttaa, että se tulipalo on ollut tässä. Tässä on ollut se myllytupa. Mä ajattelin, että nämä on jotain vanhoja raunioita, mutta nämä on ihan uusia raunioita. Tässä näkyy tää kivijalka ja tuo kiviröykkiökin liittyy se tähän, mutta ainakin tää kivijalka tässä. Jännä, että mä en aikaisemmin niistä tullut ajatellut. Sääli, että se on palannut. Kiva leiripaikka kuitenkin. Mä
kävelin vielä noin pitkospuut loppuun. Ne kiertää siis 3/4 tästä lähteestä. Tuossa on yksityisaluetta, siinä on pari taloa. Sen takia ne ei mene kokonaan ympäri. Tää on jotenkin satumainen paikka. Tuo vihreä väri tuossa vedessä tekee siitä satumaisen. Muutenkin tää erikoinen muoto ja harvinaisen suuri lähde. Vähän erilainen retkipaikka. Se on aina kiva saada erilaisia tunnelmia, että ei jokainen yhden yön retki ole samanlainen, vaikka suomalaisluonnossa on aika paljon samantyyppisiä paikkoja, mutta sitten on tämmöisiä erikoisuuksia ja se on jotenkin sykähdyttävää. Huomenta vaan. Hyvin nukuttiin, ei ollut kauhean kylmää. Ulkolämpötila oli joku 12 paikkeilla alhaisimmillaan. Riitti tommonen ohut kerrasta 3-vuotinen ja makuupussissa. Enkä tarvinnut mitään huivia ja pipoa niin kuin usein tälleen yöretkellä. En tiedä, kun Karaistunova olisi toi sen verran lämpöisempi tosiaan toi yö. No niin, nyt otetaan tämmöistä pikapuuroa vaihteeksi kokeillaan. Hyvästi tämmöistä karpalokinuski kaurapuuroa annospussissa. Ja hyvin on voi uudestaan kovettunut tuolla jääkaapissa. Oho, se tulikin nopeasti tällä kovaa takaa, vanhastaan hiljempaa, ettei kuulu turhaan. Ehkähän siinä lukikauaksen pitää kiehua. Noin minuutti, ei sen pitänytkään sen kauempaa. Niin. Tämän vuoro. Tänäänkin tulee lämmin päivä. Nyt on jännä, kun on tämmönen 15 astetta suunnilleen. Ja saa olla takki päällä, ettei tässä kylmety. Niin hullu ajatella, että nousee hellerajalle lämpötila tuossa alkuiltapäivästä. Pitäisi uskaltaa mennä uudestaan tuohon viileeseen veteen ennen kuin lähtee tästä kävelemään, niin sitten ei tule heti kuuma. Tänäänkin pitäisi kävellä kuitenkin semmonen saman verran kuin eilen, eli noin 13 kilometriä. Ja se on sillä tavalla rankempi, kun siinä ei ole mitään kunnon taukopaikkoja matkan varrella, ei mitään retkeilyrakenteita, niin pitää vähän improvisoida. Laitetaan vielä tommonen vitamiinijuoma. Tää kosken kohina kyllä vähän häiritsi yöunta aluksi. Mä ensin ajattelin, että mä pärjään ilman korvatulppia, mutta kyllä mun piti ne sit laittaa tossa iltayöstä. Se oli ihan hyvä, että oli mukana. Niin viimeinen silmäily, ettei mitään jää. No niin, nyt olisi tarkoitus jatkaa tästä eteenpäin tonne etelän suuntaan. Nyt ei olla retkeilyreitillä varsinaisesti, vaan mennään tuommoista pellon laitaa maalaismaisema halki. Itse asiassa tänne päin oli viitoitus Keihäskoskelle 10 kilometriä, vai oliko se 10,5.
Ne on noita Euroopan kaukovaellusreitti G10 viittoja. Mä en tiedä kuinka hyvin se on viitotettu, mutta sieltä Keihäskoskelta siis menee se Tourulan kirkkopolku Yläneen kirkolle ja sieltä edelleen jatkuu sitten Kuhankoon reitistö. Eli periaatteessa täältä on merkitty reitti Turkuun asti. Mä en vaan tiedä, miten hyvin tämä pätkä on merkitty, eikä me nytkään sitä mennä kokonaan, vaan seurataan nyt aluksi tätä Keihäskosken reittiä ja sitten käännytään enemmän tonne vasemmalle kohti Maisaaren suota ja Virttaan kylää. Mutta tässä on nyt 6 kilometriä tämmöistä tienvartta ensin ja sitten mennään metsään ja suolle. Kyllä näköjään on näitä opasteita Keihäskoskelle ja muuallekin. Mennään vielä toistaiseksi Keihäskosken suuntaan, mennään oikein. Mukava lämpötila, pikkasen tuulee ja ei ole vielä liian kuuma, kello on vähän yli 9. Olisi tietysti kannattanut herätä vielä aikaisemmin ja lähteä liikenteeseen silleen, että ehtii helteiden alta pois, mutta hyvä näinkin. Tämmöistä pitkää suoraa kun vetää, niin voisi ajatella, että se on puuduttavaa. Mutta itse asiassa tämä matka menee aika nopeasti. Silleen huomaamatta, kun tässä on tämmöisiä vajaan puolen kilometrin etappeja ja sitten taas käännytään joko vasemmalle tai oikealle. Niin se jakautuu just sopivan mittaisiksi lohkoiksi. Ja kilometrit etenee vähän niinku huomaamatta. Niin, nyt on tunti kävelty. 4,6 kilsaa kyltin mukaan tullut. Ihan hyvä vauhti. Nyt voisi ottaa rinkan pois jossain kohti. Ei mennä ihan tohon ihmisten pihoille, mennään johonkin tuohon pellon reunaan tai pusikkoon. Pidetään juomatauko. Aika hyvin ne jalat kestänyt. On hyvä tuulettaa kunnolla. Mä pidän 2 sukkia, ettei varmasti hierrä. Niin siinä kuumenee jalat aika tavalla. Mut parempi niin päin, se on pienempi paha, että kuumenee. No niin, nyt ollaan yli 5 kilometriä seurattu tätä Keihäskosken reittiä ja nyt poiketaan siltä, eli kun tämä päätie kaartaa tonne oikealle, niin tästä jatketaan suoraan kohti tota edessä näkyvää metsää. No niin, tie päättyi, joten on hyvä aika syödä evästä. Kyllä sitä vaan nälkä tulee. Tossa niinku alkumatkassa tuli semmonen olo, että en mä malta mitään ruokatuntia pitää, että syön jonkun patukan tossa kävellessä tai jotain semmoista, mutta sit huomaa, että ensinnäkin on pakko pysähtyä vähän pidemmäksi aikaa, että jaksaa taas hyvillä mielin kävellä. Ja sit rupee heikottaa kyllä, jos ei syö mitään. Kun mulla näitä leipiä vielä on, niin syödään nyt pois. No niin, katsotaan kartasta. Me ollaan tullut täältä pohjoisesta tuohon Perämäelle. Tästä mennään vielä mettän läpi muutama 100 metriä etelään ja sitten
Tässä löytyy polku, jota seurataan itään kohti Maisaaren suota. Tuommoisen pellon pläntin jälkeen alkaa pitkospuut. Siinä on 0,5 kilometrin matka niitä. Jos ne nyt on huonossa kunnossa, niin kyllä me sitä jotenkin päästään. Tai sitten jos se on ihan mahdotonta, niin täällä tien kautta. Ja auto löytyy täältä. Kivan näköinen metsä. Mustikoita on paljon. Tää polku ei tää mitenkään selvästi erotu. Enkä mä oo missään vaiheessa luottavainen, että mä pysyn oikealla polulla, jolla mä katon puhelimesta välillä. Mä menin tästä jo ohitte. Mä päädyin tonne pellon väärälle puolelle. Semmoiselle vaikeakulkuiselle traktoriuralle. Mä totesin, niin sieltä pääse. Mutta kyllä taas kun välillä tarkastelee suuntaan, eiköhän se löydy se suokin tuolta. Ei tässä kyllä mitään selvää polkua ole. Tässä saa vähän väliä ihmetellä, että mihin suuntaan ollaan menossa. No niin, siellä on Maisaaren suo. Metsäinen osuus, jonka läpi on joskus mennyt pitkospuut. Täytyy etsiä niiden jäänteitä, että pysytään oikealla linjalla. Saa nähdä, miten sieltä pääsee. Onko tuommoista mutalätäkköä niin kuin tuossa edessä niin kuin enemmänkin vai kuinka hyvin ne pystyy kiertämään. Kauniita tupasvilloja ainakin siellä täällä. Nyt on kyllä pakko pitää tauko tässä kohti. Tuommoisessa ryteikössä, niin kyllä se menee, jos on kevyt päiväreppu, mutta sitten kun on rinkka selässä, niin se on tosi hankala, jos et sä ihan tarkkaan tiedä, että mihin sä astut. Niin jalat käy. Tai se käy tosi kovasti jaloille. Hengästyy nopeasti ja helposti venäytetään jalat. Niin löytyy selvä polku. Suon halki. Mutta pitkospuista en ole kyllä vielä nähnyt jälkeenkään. Mietin, että kuinka totaalisesti ne voi hävitä tänne itekseen ja maatua pois. Voisiko niin, että ne on purettu? No nyt löytyi pitkosta jäänteitä. Mä olin väärällä uralla tuossa vähän etelämpänä. Katsotaan kuinka pitkään näitä jatkuu. Joo, kyllä ne aika äkkiä hävisi ne pitkospuiden jäänteet tonne varvikkoon. Ja tässä ei varmaan ollutkaan tässä kuivassa kohdassa. Joo. Mutta on täällä siis semmoset ollut. On tää hullun touhu. Ihan miten kukakin haluaa lomansa käyttää. Toiset makaa aurinkorannalla ja toiset viimeisillä voimilla rämpii jossain umpimettässä. Kierretään nyt vielä puukkoon haavassa. Siellä oli paarmojakin, jotka kiusas. Ja kaikki ne elementit, jotka tekee metsästä vaikeakulkuisen. Isoja kiviä, isoja puurunkoja. Risukkaa jostain tiennyt, että katkeeko se sen päälle astuu. Märkiä suoplänttejä, puoliksi kuivuneita ojia ja semmoista lähes läpitunkematonta kuusikkoa, josta pääsee vaan silleen, että ne oksat viiltää käsivarsia. Mutta niistäkin selvittiin. Kaikkia tätä mä oon kokenut aikaisemmillakin retkillä, mutta en koskaan näin intensiivisesti kaikkia kerralla. Mutta nyt on kilometri vielä autolle. On aika vähän vetää yhteen tätä reissua. Tämä on ollut todella monipuolinen reissu ja sillä tavalla hyvin onnistunut. Semmoista helppokulkuista mäntykangasta ja sitten tämmöistä umpimetsää. Pellonlaitaa. Kirkkaita vesiä, jossa on saanut uida ja peseytyä.
monenlaisia laavuja. Tosi kivoja kaikkia elementtejä ollut tässä. Jälleen yksi kaunis suo, mutta en kyllä suosittele lähtemään sinne muuta kuin metsästyssaappailla tai muilla hyvillä saappailla hilloja poimimaan. Mut hankala sinne on mennä ja hankala siellä on liikkua. Että älkää menkö ainakaan rinkkaselässä sinne. Voin sanoa kantapään kautta oppineena. Tuo harjureitti on kyllä upea. Mä vähän ihmettelen, että siellä on niinkin vähän porukkaa tälleen kesäsin. Onko se niin, että se mielletään enemmän talvireitiksi. Mutta todella hyvin opastettu, helppokulkunen ja hyvät retkeilyrakenteet, ne laavut ja kaikki. Laavuja vessoineen on tiheesti ja siellä on jopa vessapaperia rullakaupalla jossain niistä. Ja puita oli varastossa, se on semmonen ilman, että voi tulet tehdä. Tosi kivaa retkeilymaastoa. Kiva kun olit tällä tutustumisreissulla mukana. Nähdään taas seuraavan videon merkissä. Morjes! Siis aivan ihana vanha ja kyläkauppa tää Virttaan S-kauppa. Oikein aikamatka 70-luvulle. Kannattaa piipahtaa, jos täällä päin on. Mun ikäisillä ihmisillä varmasti nostalginen. Ja sitä vanhemmilla.